Hei, tässä on Hannele Säteentie ja mulla on nyt vieraana Armando Mema toisen kerran kanavallani. Tervetuloa Armando. Kiitos Hannele ja on hyvä, että tänään haastattelu on suomen kielellä, koska aiemmin on ollut englanninkieli ja toivottavasti menee hyvin. No, me kokeillaan tätä nyt suomen kielellä ja jos tulee jotain vaikeuksia jossain, niin sitten käytetään englantia ja mä sitten käännän Joo, joko videon taikka sitten tässä puhuessamme. Mutta sä olit tässä mun kanavalla aikaisemmin sen takia, koska mua liikutti ja kosketti se, mitä sulle tapahtui silloin von der Leyenin vierailun aikana, eli tämä pidätys. Se, että nyt sitten se vaiettiin kokonaan tuossa valtamediassa ja siitähän ei kai käsittääkseni ole ennen kuin nyt vasta sitten tämän vuoden loppupuolella ollut jotain juttuja, jotka ovat sitten ilmiselvästi vähän leimaavia. Niin tota, tota, sut on leimattu nyt sitten tämmöiseksi vähän hyväuskoiseksi venäläisten aivopesemäksi joksikin propagandistiksi, vai kuin se menikään? joo. Viime kertaa puhumme paljon asioita, mitä oli tapahtunut Narikatorille viime Mm. vuonna, kun oli EU-vaalit. Ja mitä on tapahtunut, eli oli yli yksi vuosi, että valtamedia Suomessa ovat sensuroida tapahtuma Narikatorille, kun oli EU-vaaleissa. Ja sitten Helsingin Sanomat elokuva, pieni elokuva oli meni virallinen netissä ja se meni jos ymmärsin hyvin, yli 10 miljoonaa ihmisiä ovat katsoneet video, Helsingin Sanomat video, kun Helsingin poliisin pidätettiin kiinni minuakin, kun olin Narikatorille Ursula von der Leyenin edessä. Sitten kun video meni viraali, aloitin tehdä haastattelun Ranskassa. Se oli Mm. Toksin Media, että haluaa tehdä haastattelun kanssa. Ja sitten olen tehnyt Neutrality Studies Pascal Lotan kanssa haastattelu. Ja tämä on kaksi haastattelua, että tulee paljon näkemistä koko maailmassa. Mm. Ja sitten Venäjän uutiset, venäläiset uutiset halusivat tehdä mun kanssa haastattelua. Mm. Ja sitten oli vähän vaikea valitse nyt, mitä pitää tehdä, koska mä olen pienipuolen Vapauden liitto puolen ja oli yli yksi vuosi, että mediat sensuroida minua Suomessa. Mm. Sitten minä olen ajatellut, joo, jos minä ei tehdä haastattelun, sitten missä voi puhua mitä oli tapahtunut, mitä mun mielestä se on iso skandaali EU-vaaleissa, kun oppositioehdokas pidetään kiinni saman aikaan, kun Euroopan komission presidentti sanoi, että meillä ei ole, meillä on sananvapaus Suomessa ja Euroopassa ja me olemme parempi kuin Venäjä ja muut diktatorien
hallitukset. Ja sitten minä sanoin itse, joo, pitää olla ammattilainen, eli ihmiset ovat sama koko maailmassa ja se on, mun mielestä se on yksi asia, että on kiva rakentaa rauhaa. Eli jos minä voi pääse haastatteluun maailmassa, voi puhua lisää rauhaa rakentamista ja sitten valitsin, että tein ensimmäinen haastattelu ja kun pääsee venäläiset uutiset, sitten suomalaiset uutiset tulee iso paine. Mm. Eli mitä Silloin on, sinut huomataan. joo, eli suomalaiset uutiset yli 1 vuosi, että koko maailmassa ihmiset kirjoittavat artikkeleja, mitä oli tapahtunut Suomessa ja suomalaiset ei tiedä mitä vielä, mitä oli tilanne. Sitten se tuli iso paine mun mielestä ja ensin uutiset oli Ilta-lehti, Mm-hmm. joka kirjoitti yksi outi-artikkeli. Joo. Toimittaja, nimi en muista nyt, mutta hän ei kysy mitään kysymyksiä minulle. He Mm. kirjoittavat, outo tapahtuma maailmassa, että on yksi ihminen, Armando Mema, joka pääsee intialainen uutiset, se oli The Times of India. Minä voin laittaa linkin myöhemmin, jos et ole katsonut. No, Ja, en ole huomannut sitä. Mm. joo, ja sitten isompi uutiset Venäjässä kirjoittivat artikkeli. Ja Mm. tämä oli ensimmäinen artikkeli, joka suomalaisen uutiset kirjoittivat. Joo. Se oli vähän, mitä on tilanne. Ja sitten Ilta-Sanomat toimittaja haluaa tehdä haastattelu ja teimme haastattelu sähköpostissa, koska tämä viikko mulla oli 10 tuntia työvuoro Mm. ja olen putkimies. Tehdään rakennustöitä. Aiemmin olen tehnyt kirjanpitäjä, mutta Mm. kun tulin Suomessa, olin opiskellut LV-jäsentäjä mä sanoin hänelle, että mulla ei ole aikaa vielä, että koska he haluavat heti haastattelu. Mm. Sitten kun Ilta-Sanomat artikkeli oli uutisissa, tuli yksi mun mielestä huono kolumni vai artikkeli Yle Uutisia. Ja Mm. siellä se oli iso juttu, koska toimittaja siellä sanoi, että mä olen tehnyt hybridisodan ja minä kerron feikki uutiset vai mitä. Ja tämä oli mun mielestä huono tilanne, koska mä en ole pääse EU-vaalit vai mulla ei ole paikat ja olen tavallinen ihminen, että puhuu rauhaa Mm. ja haluaa tehdä politiikkaa, koska mun mielestä se on tilanne koko Euroopassa nyt on vaikea ja mun Mm. mielestä on tosi tärkeää, että ihmiset tehdä itse politiikkaa, eli ei antaa äänet poliitikkoja ihmisiä ja sitten ihmiset ovat ulkoista politiikkaa.
Ja kyllä, kun mä tulin Suomessa, se oli viimeinen ajatus, että mä tehdä politiikkaa Suomessa. Mm. Minä tulin aina tehdä töitä ja asu rauhallisesti Suomessa, mutta kun katson, mitä ulkomaissa oli tapahtunut, iso sota Ukrainassa ja muut asioita, sitten miettivä, että ei voi mun elämä tehdä töitä ja ei halua kuuntele mitä on maailmassa ongelmat. Se Mm. on mun mielestä tämä on juttu, että mä ymmärrän, että on iso provosoita suomalaisille, että yksi mutta tehdä tämä aktiivinen asia. Joo, siis no minkälaisen kuvan tämä pidätys antoi sulle siitä, että miten kaukana EUn ja Suomen poliittinen johto on tavallisen ihmisen arkisesta elämästä ja todellisuudesta? Joo, se on mun mielestä se on Euroopan unioni, se ei ole tämä unelma, että aiemmin oli yksi kiva unelma olla kaikki velit ja Mm. kaikki kyllä kaikki on oma kulttuuri Euroopassa, oma kielet, mutta se oli suunnitelma, oli unelma, että me tullaan yhteensä ja sitten voimme rakentaa parempi tulevaisuudessa tosi tärkeää ei tulla takaisin iso soda, kun oli toinen maailmansota. Ja tämä oli ensimmäinen idea, kun Euroopan isät rakensivat Euroopan unioni. Mutta mitä on tilanne tänään, tällä kertaa Euroopan unioni? Meillä on Euroopan komission presidentti Ursula von der Leyen, meillä on Kaja Kallas ja muut ihmiset, että tekevät oppositio, mikä oli suunnitelma. Eli Niin, eli tekevät täysin päinvastoin kuin mitä oli suunnitelmassa. joo, ja jos ajattelee nyt Euroopan unioni haluaa rakentaa oma armeija, ja se on oppositio, mikä Euroopan unioni se pitäisi olla. Mm. Pitäisi olla unioni, että ymmärtää historia, että Mm. mitä oli toinen maailman sota, ja emme halua tehdä kolmonen soda. Ja toinen tosi tärkeä asia on talousasioita, euro. Eurorahat. Se oli idea, kun tulee euro ja oma valuutta menee pois Mm. EU-maat. Idea se oli, että me teemme vähemmän töitä ja meillä voi ostaa isompi ostoksia kaupassa vai Eli meidän ostovoima kasvaa. joo, voi kasvaa. Ja mitä oli tapahtunut oppositio? Eli Eli täysin päinvastainen. joo, eli jos me otamme 100 euroa aiemmin, kun aloitti euro, ja 100 euroa tänään per viikko, kun käy kaupassa, voi ostaa enemmän, vähemmän vai enemmän. Tänä päivänä saamme sillä 100 eurolla huomattavasti vähemmän tarvikkeita kuin mitä me saatiin silloin, kun EU on alkanut. Ja vaikka Suomessa, niin kun puhutaan Suomen markan ajoista, niin Joo, meidän ostovoima on heikentynyt koko ajan. joo, eli mitä tarkoittaa?
eli ensimmäinen suunnitelma oli rakentaa rauhaa. Toinen suunnitelma oli rakentaa parempi elämä ihmiselle Euroopassa. Nyt pitää kysyä, oliko euro hyvä eurooppalaiselle ihmiselle. Mulla on yksi kaveri, että hän on yliopisto-opettaja Roomassa. Hän kirjoitti yksi uusi kirja, mutta on vain italian kieli. Ja hän puhuu eurotilanne ja miksi hän mielestä euro ei toimi ja miksi kannattaa, että EU-maat menee takaisin oma valuutta. Ja se on mun mielestä on suurempi kirja nyt Italiassa, mitä voi laittaa linkin myöhemmin, jos on ihmisiä, että ymmärtää italian kieli. Mutta joo, eli mitä haluan sanoa, että se on koko systeemi, että on rikki nyt tällä kertaa historiassa koko Euroopassa. Eli meillä ei ole Suomessa mun mielestä muut puolet, että nyt mitä suomalaiset voi valitse. Ei voi valitse ulkopolitiikkaa. Ei voi valitse talousasioita. He voi valitse aina paljon apuaseet pitää antaa Zelenskille Ukrainassa. Eli se on, kun pääsee Vapauden liitosta, idea se oli, että se on yksi pieni puole, mutta suunnitelma on tehdä kova politiikka, eli voi parantaa ihmiselle elämää. Eli jos suomalaiset ei voi puhua tämä tärkeä asioita, koska joka vuosi budjetti se menee huono, koska Suomen hallitus ei voi löytää rahat. Ja aina he kysyvät, mistä voi löytää rahat, kun ei ole oma valuutta. Ja se on mun mielestä yksi asia, että mediat sensuroidaan puhuu Suomessa. Tein yksi haastattelu Iltalehti kanssa. Se oli yksi päivä, että olin koulussa viime vuonna. Ja oli toimittaja torille siellä ja kysyi ihmiset, haluatko tehdä vapaa haastattelu, puhua, mistä Suomi voi löytää rahat, korjata talous. Ja mä olin siellä ja kerron toimittaja, joo, mä voin tehdä haastattelu, mutta pitää kertoa, että olen aktiivinen pieni puolue Suomessa. Hän sanoi, joo, ei ole ongelmaa. Kello 7 illalla tulee haastattelu. Ja tällä kertaa mä puhun euroasioita ja oma valuutta. Kun odotin tämä päivä haastattelu ei tuli uutisissa. Ja se oli pitää miettiä, että mitä propaganda, Euroopan propaganda haluaa tehdä on, että ihmiset uskovat, että jos maat menee takaisin oma valuuttaan, se koko talous menee rikki ja se maailma loppuu, mutta ihmiset, että on opiskellut perusasioita, talousasioita, ymmärsivät, että ei ole totta, että voi olla ensimmäinen aika, että talous ei se mene tosi hyvin,
mutta sitten myöhemmin se kasvaa ja kasvaa. Mm. Ja se on yksi asia, että Euroopan unioni haluaa, että antaa ohjeet, että talous ei voi kasvaa paljon. Mm. Se on 3%, sanovat hallituksessa, joo, siinä voi kasvaa, mikä se on suomeksi, deficit. Siis vajetta. Joo, vaihdetaan sano. Ei voi tehdä lisää kuin 3%, mikä ovat tulokset budjetissa. Ja sitten kaikki ihmiset, jotka ovat opiskelleet talousasioita, tietävät, että kun on lisää deficit, sitten talous voi kasvaa. Se oli John Maynard Keynes Amerikassa, että oli puhu tämä asioita ensimmäinen talousmestari. Joo, siis täällä on paljonkin tämmöisiä vaihtoehtoihmisiä, jotka ovat itse ajattelevia, jotka ymmärtävät tämän, että ne maat, jotka säilyttivät oman valuutan, vaikka liittyivätkin EU-hun, heillä menee huomattavasti paremmin kuin meillä, jotka ollaan nyt sitten tässä EU-kurimuksessa, eli EUn tämmöisessä ahnaassa kidassa. Ja mä nyt itse olen kuvannut kyllä tätä Euroopan unioni itse byrokraattista laitosta loisena, eli parasite. Joo, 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 Se se on on. kaikki maat, tai suurin osa näistä maista voi huonosti, eli se imee kaiken näistä maista. Ja mun mielestäni mitä enemmän EU on tässä nyt sitten ottanut jalansijaa, niin sen vähemmän meillä on demokratiaa. Ja Britanniassa oli Margaret Thatcher, joka ymmärsi tosi hyvää talousasioita. Ja tällä kertaa Britannia oli oma valuutta ja oli sisällä Euroopan unioni. Mutta vielä hän ymmärsi, että rahat, että menee Brysselissä, oli isompi kuin raha, että tulivat Britanniassa. Ja siksi britannialaiset ihmiset tuli Brexit ja Mm, tuli ulkona. Ja mä olen asunut 4 vuotta Lontoossa. mhm, Ja talous, se meni hyvin työntekijälle, koska nyt peruspalka oli kasvanut. Kun mä olin Lontoossa, peruspalka oli 8 pound per tuntia. mm, Ja kun tuli Brexit, myöhemmin nyt peruspalka Lontoossa on 12 per tuntia. okei. Ja tämä on hyvä yksi esimerkiksi, että jos eli mä en halua olla ekstremisti, eli sano, että pitää loppua Euroopan unioni koko. Mm, Eli mä haluan, että ihmiset voi ymmärtää, että voi olla toinen idea, että voi korjata oma elämää ja omaa asioita, koska tämä on Brysselin tarina, propaganda, että ei mm, voi olla asia, että maat menee oma valuutta. mm. Mutta No, miten sä nyt näet tämän niin kun kokonaisuutena, tämän EU-jutun, se mitä sinulle kävi, siis mehän nähtiin se tämän pandemian aikana, että poliisi pidätti ihmisiä esimerkiksi mielenosoituksissa sattumanvaraisesti ja
aika brutaalistikin ja vahingoittikin, mutta nämä ihmiset joutuu itse maksamaan sakot sitten siitä poliisin ja Joo, viranomaisten väärinkäytöksistä. Ja tämä tuntui olevan ainakin koko EUn alueella joo, tendenssi ja tämä sama tendenssi, tämä sama suuntaus tuntuu olevan niin kuin kaikessa näissä EU-maissa sitten niin kuin muutenkin, että ihmisten sananvapautta halutaan nyt rajoittaa, sitä joo, halutaan myös meidän viestintää halutaan monitoroida, eli tutkia, joo, lukea meidän viestit. Ja sitten meidän rahavaroja halutaan imeä sinne nyt sitten sotateollisuuteen. Eli joo. miten sä näet tämän koko jutun ja miten tämä nyt sitten, jos me nähdään tämä kriittisesti tämä suuntaus, niin millä Joo. tavalla se pystytään perustelemaan, että se on Venäjän propagandaa? Joo, se nyt EU-komissio teki uusi laki, joka haluavat rakentaa yksi mm, Ministry of Truth Joo, englanniksi. Eli nyt EU-komissio rakentaa yksi toimisto, joka voi monitoroida ja voi katsoa, jos on demokratia sisällä Venäjän propagandi, ja sitten voi loppua vai kiinni tämä poliitikoihmiset vai puolet, vai se on mikä oli tapahtu pandemia-aikaa, oli yksi asia, että ei ollut tapahtu mitään aiemmin historiassa. Se oli ensimmäinen kerta, että ihmiset ei voi mennä ulkona omakotiin. Se oli mun mielestä itse se oli hyvä esimerkki, mikä diktatuuri. diktatuuri voi tulla ja sama aika ei oli sananvapaus, että voi kritisoida. Joo. Ja jos sinä kritisoida rokotukset vai tilanne, että ihmisen pitää olla eli Suomessa oli vähän erilainen kuin Italiassa. Eli Italiassa oli vaikeampi, koska ihmiset ei voi mennä ulos kaupungissa. Mm. Se oli yksi nuori mies, kun matkustin Italiassa. Hän meni lomalla 2 viikkoa Firenze kaupunki. Suunnitelma oli olla 2 viikkoa. Ja kun hän meni sisällä, sitten koko asiat meni kiinni. Ja hän en voi matkustaa takaisin Hollandissa. Ja Mm. hän oli aina 6 kuukautta vai 7 kuukautta, ei voi päästä ulkona kaupungissa. Ja hän sanoi mulle, kun me olemme lentokoneessa, sanoi, onneksi olkoon, että mun perhe maksoi laskut. Tällä kertaa sanoi, koska ei voi tehdä mitään itse. Ja se oli tosi huono mun mielestä lapsille, koska Mm. lapset tarvii mennä ulkona ja leikimään. Ja Italiassa oli mun mielestä tosi huonompi kuin muut maat. Eli Suomessa kyllä se oli huono, mutta oli vähän parempi kuin muut maat. Ja se on nyt, mitä tapahtuu nyt, tulee uusi laki, ehkä digitaalinen Identiteetti. identiteetti, joka suunnitelma oli auttaa kontrolloida chatit ja koska EU mielestä se auttaa
loita rikoksia ja tämä, mutta mun mielestä suunnitelma se on sananvapauskontrolli. Se, Kyllä. se ei ole, että EU haluaa auttaa, mutta mun mielestä se on, että EU haluaa kontrolli koko sananvapaus Euroopassa. Mhm. Ja se on epädemokraattinen. Se ei ole Mm. demokraattinen, että minä en sano, että ei ole Venäjä propagandaa Euroopassa. Se Totta on, kai sitä on. joo, on aina, on aina, mutta pitää miettiä, että on myös soda, propaganda Euroopassa, että Joo. me olemme myös väärä propaganda, joka Brysseli tekee ja joka ihmiset pitää olla itse ajatus ja pitää, kun meni Helsingin Sanomat haastattelu, mä kerron toimittajalle, pitää mennä ulos Venäjä propaganda ja ulos Brysselin propaganda, eli pitää olla oma ajatuksia ja voi kritisoida itse, Mhm. mitä ovat. Ja syy on, että minä en ole tehnyt Venäjän propaganda, minä olen aina puhu rauhaa ja diplomaattia. Ja Mm. tämä oli mediat, että media-ajatuksia oli väärin, että minä tehdä haastattelu ulkomaissa ja Suomessa uutiset sensuroida minuakin yli 1 vuosi. Mm. No tuossa kun katsoin, ää, otin ihan varsikseen. Mäpäs jaan tuosta ton sivun hetkinen tuolta. Eli tämä, miten sua nyt sitten leimattiin, niin täällä nyt sitten sanotaan, että tämä on Ilta-Sanomien juttu. Joo, Eli täällä sanotaan, että nurmijärveläinen esiintyy tiuhaan Venäjän mediassa suomalaispoliitikkona ja asiantuntijana. Mitä sä sanot tämmöisestä ingressistä, eli tämmöisestä esittelystä, jutun esittelystä? joo. Ensimmäinen asia, miksi he kirjoittivat Venäjän asiat lähellä mun kuva. Eli pitää kertoa, esimerkiksi pitäisi olla artikkelissa. Tämä antaa idea, joka jos mulla on vain propagandisti vai mitä, mutta syy on, että mä olen kertonut aiemmin, että jos suomalaiset media ei sensuroida minuakin, kun olin tapahtunut Narikatorille Mm, tapahtumissa, minä voi olla, että en ole käynyt Venäjä uutiset. mm. Eli Onko olen, sulla tietoa nyt siitä, että miten paljon sinua on siellä siteerattu sitten Venäjällä? Onko sä antanut sinne monia haastatteluja, kun tässä on esiinnyt noin joo, tiuhaan? joo, se on mitä oli tapahtunut, oli vähän uskomatonta minuakin itse, koska olen päässyt kaikki venäläiset uutiset. Mm, Pieni uutiset ja isompi uutiset. Ja mä olen vain kirjoittaa mielipide Xssä. mm, Eli mä olen vain kertoa itse mielipide social mediassa ja paljon artikkeleja, että ovat kirjoittanut venäläisissä. He ottavat mun mielipidessä ja he sanovat, hei, on tämä poliittinen ihminen Suomessa, että on tämä mielipide. Ja mm. ja mun mielestä se ei ole huono asia, koska me olemme naapurin kanssa Venäjän. Ja, Kyllä. ja se on
Se ei Se on, muuten katoa minnekään se, että me ollaan naapurikansoja. Meillä on 1300 kilometriä joo, yhteistä rajaa. joo, ja se on mun mielestä se on hyvä rauha asioita, koska nyt mitä on tapahtunut on vain soda propaganda. Mhm. Luen paljon uutisia Euroopassa, joka Eurooppa haluaa kasvaa oma armeija. Paljon asioita on tapahtunut ja ei ole kaikki ihmiset, jotka puhuu rauhaa asioita, sitten tulee automaattisesti Venäjä propagandi, mutta ei voi olla totta, että ei voi puhua, ja tämä on NATO-systeemi, Mm. eli ei halua, että ihmiset puhuu vapaa ulkopolitiikkaa. Ja ei tietenkään Venäjän kanssa saa puhua kukaan, venäläisten kanssa, venäläisten medioiden kanssa. Tuomas Malinen, tämä taloustieteilijä, niin hän on ollut Venäjän mediassa esillä, koska hän on niin kuin, lähettänyt jonkun tämmöisen ajatuksen, että Suomen kansa ei halua sotaa, mutta hallinto haluaa selkeästi sotaa. Ja Joo, Suomen valtamedia tukee sitä sota-ajatusta, eli täällä ei haluta rakentaa rauhaa eikä ystävällisiä välejä meidän suuren naapurin kanssa, mikä on täysin järjetöntä. joo, olen katsonut Tuomas, hän on Joo, yliopistoprofessori. taloustieteilijä. Joo. Minulla ei ole kaikki ajatukset sama kuin Tuomas, eli hän Mm. on oma ajatukset vähän itse, mutta on asiat, että hän puhuu, että ovat totta, että kun Suomen presidentti sanoi, että Venäjä ei ymmärtää rauhaa ja diplomatia. Se on huono asia Suomen ja pitää miettiä, mikä voi olla tulevaisuudessa. Eli koska aiemmin oli vähän isompi neutraali maa Suomi, mutta Joo, nyt kyllä. kun tulee NATOssa, se on iso muutos ja voi olla jos NATO haluaa lisää sotilaista Suomessa, se on yksi asia, että voi tulla kriisi Venäjän kanssa ja pitää miettiä, mikä voi olla hyvä politiikka, että kannattaa suomalaisille. Ja tämä on asia, että syy on, että isopuolet ei voi valitse nyt. Mm. Nyt on aina sama linja, mikä NATO kertoo ja neutraliteetti on poistettu. Eli ei ole, Joo. ja mitä minä itse yritän tehdä on äh, olla puhutaan, eikä voi olla toinen politiikka, että puolet voi olla esimerkiksi sisällä NATOssa, mutta voi sanoa NATOlle, me emme halua lisää sotilaisia Suomessa. Tämä Mm. voi olla yksi esimerkiksi, jos NATO sanoo, että hei, haluamme kasvaa mm, sotilaissa vai aseet Suomessa, Suomen hallitus voi sanoa, joo, me emme halua, koska sitten voi tulla isompi kriisi Mm. naapurin kanssa. Tämä voi olla yksi hyvä politiikka, että kenen voittaa eduskuntavaalit voi tehdä. Mutta syy on, että nyt kaikki isopuolet ovat kaikki sama mieltä ja nyt he keskustelevat, että pitää lisää investoida puolustus. Sotateollisuuteen pitää investoida, mutta
minä näen sen olematta mikään Venäjän propagandisti, että Eurooppa haluaa sotaa, tai Euroopan hallitsija, Euroopan ihmiset eivät halua sotaa, mutta Euroopan hallitukset ja nämä EUn hallinto haluaa sotaa, koska se on kannattava bisnes heille. Ja No, vie sitten joo. niistä meidän todellisista ongelmista katseet pois. Joo, se on aina business. Mm, Miksi he tekevät tämä politiikka? Se on, koska jos ajattelee Ukrainan sota, ei kannata eurooppalaiset, että sota jatkaa, mm, mutta kannattaa, kenen on asset business ja myydä joo. aset Ukrainassa. Ja se on huono asia nyt, että tulee tämä uusi laki Eurooppa on, että ihmiset puhuvat rauhaa ja muut asioita, koska sitten voi tulla heti he voi sanoa, että tämä on Venäjä ja se on, jos ajattelee, se on mitä oli tapahtunut minuakin Yle artikkeli, eli Joo. mä olen vain ihminen, että puhuu rauhaa ja diplomatia. Ja heti artikkeli sanoi, joo, koska sinä pääset Venäjän uutiset, sinä olet propagandisti. No Ja, tämä on juuri tämä asian hankaluus, että täältähän ei diplomaatit, Suomessa ei ole diplomatiaa tällä hetkellä mun käsittääkseni, täällä on vain joo. jotain niin sanottuja suurempia hallitsijoita seuraavia poliitikkoja, jotka eivät todellakaan pidä kansan ja maan puolta. Poliitikot nauravat, jos sinä Joo, joo. puhuu Mutta se diplomatian kanssa. diploma, joo, se diplomatia kuitenkin, jos ajatellaan, niin ei täällä ole diplomatiaa, ei ole nyt diplomaatikkoja, eli se, että kuka noista poliittisista ihmisistä osaa diplomatiaa, ei kukaan. En ole nähnyt ainoatakaan, joka osaa oikeasti diplomatiaa. Eli yleensä hyvien suhteiden ylläpitämistä ja sitä tahtoa siihen ei näytä olevan. Ja niin kuin demokratia pyyhitään mun mielestä maton alle tai ojaan tai jonnekin. No joo, ja kyllä se on, kun mä olen vihreät puoleen aiemmin, Mm, ja Ukrainan sota alkoi tällä kertaa, se oli kolme vuotta aiemmin, ja mä olen Nurmijärven hallituksen tällä kertaa, ja pääsee kokouksessa Helsingissä, ja ovat muut eduskunta ihmiset, oli Sofia Virta, oli Atte Arianne, oli muut ihmisiä, ja kun keskustellaan Ukrainan sota, tällä kertaa he sanovat minulle, että olin tehnyt Venäjän propagandi, koska minä sanoin, että Ukraina mun mielestä ei voi voittaa tämä sota, mhm, koska Venäjä on isompi puolustus ja mm, se on matikka, minä sanon tällä mhm. kertaa, että pitää tehdä toita, että sodan loppuu ja auttaa Ukraina lopun soda, mutta se Äh, oli 2022 vuonna. joo. Ja he sanovat minua sama juttu, kun me olemme kokouksessa. Mm. Ja pitäisi olla sananvapaus myös. Se on polarisoita nyt isopuolet, että se on yksi linja ja kaikki pitää olla samaa mieltä. Eli sisällä puolet myös ei voi kritisoida paljon ja Joo. vaan itse ajatuksessa.
Puoluekuri on Suomen perustuslain vastainen ja se toimii kaikissa puolueissa tuolla ja niin kuin eduskunnassa. Suomen monipuoluejärjestelmä on vain näennäinen mun käsittääkseni ja näyttää, että se on yksipuoluejärjestelmä. Eli siellä lauletaan jotain laulua, mitä joku käskee laulaa, mutta esimerkiksi Ukrainan sota, niin 2014 silloin, kun tämä on näkyvästi lähtenyt liikkeelle, tämä mikä nyt on jatkunut tässä näin, niin Suomen eduskunnassa samat ihmiset, jotka nytkin ovat hallituksessa esimerkiksi Joo, ja presidenttinä, niin he ovat tienneet, missä mennään ja siellä oli keskustelua. Meillä on todisteet siitä olemassa, on videoita olemassa. Ja nyt he joo, laulavat tätä sitten tätä joo. sotakiimaa, että tämä on niin kuin mielenkiintoinen tilanne. Miten sä näet tämän? Joo, kyllä, kyllä. Se on koska myös kun sota alkoi vuonna 2022, ihmiset lukevat aina, mitä tulee uutisia tällä kertaa, ja ei kaikki tietävät, mitä oli tapahtunut aiemmin. Ja se on tärkeää tietää historiaa ja Mm, miksi Ukraina tuli sota ja on yksi kirja mun mielestä on tosi hyvä kirja ja on Scott Orton. Hän on amerikkalainen toimittaja mm, ja o, o, title, mikä se oli title suomeksi, nyt me ei tule. siis mikä? The title is Title, provoked. otsikko. Joo, otsikko, anteeksi. Otsikko on provoked. Ja on yksi kirja, jos ihmisiä, että tykkää Mm, tietää vähän historiaa, tämä voi lukea. Se on amerikkalainen toimittaja ja hänellä on myös oma uutisia Amerikassa, joka nimi on mm, antiwar.com. Ja he aina puhuvat ulkopolitiikkaa ja esimerkiksi nyt on tapahtunut Venezuela tilanne, että, mm, että voi olla, että Amerikka voi hyökkää Venezuela. Ja he puhuvat myös tällä kertaa fakta, mitä on tapahtunut. Ja se on yksi uutiset, että mä luen paljon. Ja mm. mä tykkään paljon, koska se on anti-war, se on Joo. anti-soda. Joo, siis tämähän on, siitä on todella paljon ollut näissä monissakin kanavissa ja niin kuin amerikkalaisissa ja englantilaisissa ja on Saksastakin on nähnyt näitä uutisia, mutta niin kuin, somessa, eli YouTubessa ja monissa muissa rumbleissa ja näissä, niin on ollut tätä paljon puhuttu. Jeffrey Sachs esimerkiksi on hyvin Joo, joo, arvostettu. McDonald, mikä se on, McGregor eikä Donald, joo, McGregor ja sitten Ritter ja mitä näitä on, jotka ovat niin joo, kuin Scott Ritter. oikeasti Judge Napolitanot ja tällaiset on haastatellut monia näistä Joo, tosi asiantuntijoita. hyvä YouTube. Neutrality Studies, missä säkin olet ollut haastateltavana, niin Joo, hekinhän ovat haastatelleet monia tämmöisiä oikeita asiantuntijoita tähän, kyllä. tähän John liittyen. Marsheimer myös on Joo, ja tämä on, että Suomen valtamediassahan mitään näistä ei näy missään. Että tämä on niin mielenkiintoinen tilanne, että nämä, jotka saavat palkkaa siitä, että he toisivat uutisia eteen. No mä ymmärrän sen, että medioiden rahoittajat sanoo mitä. Suomessa meillä on Pekka Toveri. Niin, kyllä, ja mikä Aaltoilla vai Aaltonen vai mikä se nyt oli tämä Joo, toinen. kokoomuksen EU-edustaja. Joo, kyllä, kyllä. Ja Ja he, hän on blokata minua he Exestä. ovat tietenkin, niin kuin, tietenkin hyvin pitkälle
propagandisteja mun käsittääkseni. Että todellakin niin tätä on tätä propagandaa, jos sinut ja minutkin leimataan ehkä Venäjän propagandistiksi, Kyllä, joo, joo. niin nämä myöskin nämä, jos ajatellaan, että mitä täällä käytetään asiantuntijoina. Suomessa on Naton hybridikeskus ollut jo kauan, eli se on Joo, hybridisodankäyntiä ollut kansalaisia kohtaan joo, ja muita maita kohtaan tietenkin. Mutta tosiaan, jos me tuodaan asioita esille, niin se joo, on niin mielenkiintoista, että meidät leimataan todellakin niin suurin piirtein naulataan ristille, että joo. tämä on tällainen. Mutta miten sä näet tämän tilanteen? Onko tähän jotain muutosta tulossa? Äh, muuta asioita, että voi Niin, puhua. että tulisiko tämä tilanne, onnistuuko tämä tilanne muuttumaan vielä paremmaksi, että tämä kriittinenkin sana olisi No, luvallista? joo, mun mielestä ei ole tapahtunut mitään vielä, koska ei ole fakta, että olen tehnyt hybridisota. Eli, Niin, oli aina asia, että piirtävä huono kuva minun koska mä olen aktiivinen poliitikko ja joo. kun kritisoidaan iso asia, NATO vai EU vai tämä, se tulee vaara, koska voi olla, että Vapauden liitto pääsee eduskuntavaalit, ja mitä he tekevät, suunnitelma on, että uutiset hyökkää ja sanoo, että joo, tämä on hybridinen sota, mutta jos oli totta, nyt minä pitäisi olla käräjäoikeudessa ja pitää olla fakta, pitää olla todistukset, pitää olla puhelin keskustelen. Ei ole mitään tämä fakta, eli se on aina totta, että he haluavat, että ihmiset pelkäävät minä, kun puhun asiat mun mielestä, ja he haluavat antaa huono kuva. Miten, niin kuin, tämähän on nyt mielenkiintoista sinänsä, koska meitä suomalaisia, suomalaisalkuperäisiä, eli Suomen alkuperäiskansaa, täällä on paljonkin vaikka Vapauden liiton Ossi Tiihonen, niin No. kyllähän me puhutaan täällä juuri näistä, mutta miksi sinut on otettu nyt sitten silmätikuksi tässä? Joo, ajattele, koska se tuli iso tilanne, mitä tapahtui viime vuonna Narikatorille, ja ajattele, että koska olen ollut paljon uutisissa Mm, ulkomaissa, ja siksi ajattelen, että koska se on yli 3 vuotta, että mä puhun Xssä rauhaa ja diplomaattia, ja se ei ole, että minä aloitin vain tämä kesä. Se, se on, aivan. se on yli 3 vuotta, mutta nyt se tulee hyökkää Yle Uutisia, koska minä olen päässyt paljon haastatteluja koko maailmassa, ja nyt he pelkäävät, että Vapauden liitto pääsee eduskuntavaaliin, ja nyt he tekevät tämä asia, koska mulla on yli 16 000 mielipide, että olen kirjoittanut Xssä ja social media, ja ihmiset voi loitavat aiemmin kuin tänä vuonna. Mm, Eli ei se ole asia, että aloitti kesä ja sitten mistä se tuli tämä Armando Mema, joka puhuu tämä asioita. Eli mm, tämä on tilanne, että he kirjoittivat uutisia, että oli huoltio, että
tämä ihminen tuli Passe uutisissa. Niin, no tämä nyt ehkä on kaikkein suurin, mä veikkaisin, että suurin syy on siinä, että sä oot ollut Venäjän uutisissa, koska täällä nyt kaikki on tällä hetkellä sitten Putinin ja Venäjän syytä. Ihan sama, mitä pahaa täällä tapahtuu, niin se on Putinin ja Venäjän syytä. Nämä meidän hallinto ja valtamedia, ne eivät katso itsensä päin. He eivät tutki, mitä he ovat tehneet väärin, vaan kaikki heitetään sinne romukoppaan. Kyllä, he puhuvat, miksi suomalaiset uutiset sensuroidaan tapahtuma EU-vaaleissa, koska Joo, he halusivat antaa hyvä kuva Euroopan komission presidenttiin, koska he tietävät, että jos tämä uutisia tuli Suomessa, se oli iso skandaali, koska se oli tapahtuma, kun olin EU-vaaleissa. joo. Kyllä. No, mihin sä pyrit? Sä haluat eduskuntaa vai haluatko sinä EU-käytäville vai mikä sun ajatus on sitten, että sä pääset puhumaan näistä demokratiasta ja rauhasta? Joo, mä toivottavasti myöhemmin tehdä EU-vaalit, pääsee EU-vaaleissa ja myös mä teen kokemusta, että jos minä tulen takaisin Italiassa, mulla voi olla tehnyt politiikkakokemusta ja jos minä tulen takaisin Italiassa, voi päästä eduskuntavaalit siellä vai Albaniassa. Eli Mhm. se on minä teen paljon meditaatio. Mä huomasin, että sinulla on Buddhan patsas siellä sun taustalla. Joo, mä teen paljon meditaatio, olen itse kristinen uskonto ja uskon, että me emme voimme muutama mitä ulkona maailmassa, jos ensin emme tehdä itse töitä sisällä. Ja Mm. se on yksi asia, että inspiroida minua tehdä asiat politiikassa ja se on meditaatio ja politiikka. Se on yksi asia, että miksi minä teen politiikkaa. Joo, kyllä. Aivan, no joo, tämä on mielenkiintoinen juttu, koska mä oon aktivoitunut tässä nyt selkeästi tässä yhteiskunnallisissa asioissa tässä ihan viime vuosina. Minähän olen tehnyt työkseni tätä, että olen auttanut ihmisiä löytämään itseään, eli that people can know themselves. Joo, kyllä. Eli se on mun varsinainen työni ollut jo 25 vuotta. Eli tämä on sillä tavalla mielenkiintoinen juttu, että meistä monet, jotka ollaan tällaista työtä tehneet ja teemme edelleenkin, niin olemme aktivoituneet yhteiskunnallisesti, koska on vaikea olla hiljaa, kun näkee tämän, mitä täällä tapahtuu. Ja Kyllä, jos on rehellinen itselleen ja toisille, niin kyllä. vielä vähemmän voi olla hiljaa. Joo, kyllä. Se on mikä se on italian kieli, se on, jos kanta, se on antaa itse rauhaa. Eli Niin, joo, täytyy löytää oma sisäinen joo, rauha, että oma sisärauha, joo. joo, kyllä. No, toivotaan, että hommat etenee sillä tavalla, että pääset sitten sinne ja pääset rauhaa edustamaan ja edistämään. Ja kiitos sulle Armando, että tulit taas juttelemaan ja mentiin vähän toisenlaisiin asioihin kuin mitä noissa Joo, perushaastatteluissa on joo, ollut, että katsotaan nyt minkälainen, no mun kanavalla on paljon vastaavanlaista ollut tässä ja on monta sellaista ihmistä, jotka puhutaan näistä epäkohdista ja yritetään ehdottaa jotain parannuksia asioihin. Ja joo, tosiaan leimoja on tullut kyllä, mutta niitä ilmiselvästi ilman emme pääse eteenpäin. joo. Kiitos paljon hänelle. Kiitos sulle Armando ja toivotaan oikein hyvää loppuvuotta ja hyvää Kiitos samoin. alkavaa vuotta. Ehkä palataan taas jossain kohtaa, kun katsotaan, mihin nämä asiat kehittyvät.
Joo, ja toivon suomen kieli parantaa toinen Ö, kerta. Sinun kielestäsi sai kyllä ihan hyvin selvää, että joissain ilmaisuissa, minä tiedän nämä meidän sijamuodot ja kaikki tämmöiset, nämä ovat vaikeita, mutta että hyvin sä oot edistynyt suomen kielessä. Kiitos. Kiitos. Ja tosiaankin kaikille katsojille kanssa ja pidetään oma järki päässä ja mietitään asioita järjellä, ei pelkästään Ylen järjellä tai jonkun valtamedian järjellä, vaan ihan itse miettien. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Kiitos teille.